Mikko, taas yksi matkustuspäivä tai yö takana, tultu etelästä pohjoiseen. Mitäs oma matka meni Montpellierista Lilleen? Tultu kylmästä lämpimään vai lämpimästä kylmään? Ei mites, hyvin se meni. Myöhäinen matkustaminen, mutta niin. Väsy, mutta onneksi saatiin nyt vähän nukuttua ja vähän treenailtua, päästy pelihalliin tänään. No, hyvä fiilis. Ja miltä se pelihalli näytti? Puolikas futiskenttä siellä, niin et ole itse käynyt niin isolla areenalla ennemmin pelata? No en varmaan noin isolle. Tuohan se mielenkiintoisen näköinen käännetty futistadionista. Iso on ja tilaa siellä on, mutta ei, kivalta. Kivahan se on pelata tuommoisessa hallissa. Niin, se lohkovaihe on nyt takana. Onko se joukkue miettinyt, miten lohkovaihe meni, vai onko nyt vaan katseet suunnattu sunnuntaihin ja Serbia-peliin? Kyllä tässä nyt eteenpäin katsotaan vaan, että turhaan enempää enää miettiä niinku niitä menneitä pelejä. Kaikki keskittyminen käännetty niinku sunnuntaihin ja Serbiaan. Ja niin kuin Suomi näytti turnauksen avauspelissä Ranskaa vastaan, että 40 minuutin pelissä kaikki on mahdollista ja tietysti itseluottamusta varmaan tarvitaan sunnuntain peliin mennessä. Joo, näin se on, että nyt kun yhdestä pelistä poikki, niin kaikki on mahdollista ja me ollaan näytetty joissain edellisissä näissä peleissä aika kovia maita vastaan, että me kyllä pystytään haastamaan ja voittamaan näitä. Että katsotaan, toivottavasti päästään yllättämään jättiläinen tällä kertaa kanssa. Ja tässä on kaverit takana, Ville Kaunis esimerkiksi, onko antanut yhtään ohjeita, että mitä Lillessä kannattaa käydä katsomassa iltaelämässä? No, Ville kertoo, että hän näyttää vielä parhaat paikat. Että